Infratera valittiin toteuttamaan merkittävä hanke, joka koostui 2 110 kV sähköasemasta, niiden välisestä 110 kV maakaapelista sekä 110 kV voimajohdosta. Nämä toteutimme pääurakoitsijan ominaisuudessa. Lisäksi toteutimme aliurakkana 2 tuulipuiston sisäverkon maakaapeloinnin ja sähköistykset. Infratera toteutti maarakennustyöt omalla konekalustolla ja omalla henkilöresurssilla. Lisäksi sähköasennukset tehtiin täysin omalla asentajaresurssilla. Vahvan verkostomme ansiosta toimittiin paikallisesti ja joustavasti. Meillä on oma teknistaloudellinen 110 kV pylväsperhe. Pylväsperheet on suunniteltu kestävällä tavalla siten, että sen rakenteet ja käyttöasteet on huomioitu. Menemme laatu edellä, käytämme uusinta teknologiaa ja viimeisimpiä komponentteja. Saavutimme tavoitteemme, pääsimme laadukkaaseen lopputulokseen. Me tiedetään ja me tehdään, turvallisuus ja laatu huomioiden.